tekniikan säätä tarkemmin. Oma apu, paras apu. Tämän ikivanhan sanonnan tuntevat varmasti kaikki. Sanonta tuli mieleen myös haukiputaalaiselle golfin harrastajalle, joka ei löytänyt itselleen sopivaa mailaa parhaastakaan alan liikkeestä. Mika Hekkanen jäi koukkuun golfin saloihin entisen tyttöystävän ja nykyisen vaimonsa innoittamana. Ainoa ongelma pelaamisessa tuolloin oli, että sopivia pelivälineitä ei ollut saatavana. Aikoinaan en osannut itse lyödä puumailolla ollenkaan. Halusin pitempiä rautoja kuin mitä päkistä löytyi ja kaupasta en löytänyt ensimmäistäkään sopivaa. Mä itse asiassa en löytänyt ensimmäistäkään vasenkätistä rautakakkosta silloin. Piti tehdä itse. Turhaa kiirettä tässä harrastuksessa ei kannata pitää, sillä työ vaatii tarkkuutta. Oma toleranssi mulla on plus miinus milli. Jos peukalo ei ole keskellä kämmentä, voi jokainen pelaaja kuitenkin tehdä juuri sellaisen mailan, josta on aina unelmoinut. Miten sitten, jos joku haluaisi tehdä semmoisen tee se itse golf-mailan, niin onnistuuko se? Samalla tällä osista totta kai onnistuu. Itse kasaamisen oppii varmaan päivässä, mutta menee eli-ikä siihen, että tietää, mitä kenellekin pitää valita, minkälainen varsi, minkälainen lapa, mihin mittoihin tehtynä. Kun maila on saatu oikeaan oletettuun mittaan ja painotukseen, pitää se testata ja testata. Testissä lyöntiä tulee satoja. Itse pelaamisessa kannattaa muistaa pelin tärkein. Golfissa ei ole tarkoitus lyödä kauas, vaan lähelle. Mä oon kyllä aina luullut, että golfissa tärkeintä on se jälkipeli olutlasin äärellä. Sulla on vielä vähän oppimista Selvästi tästäkin lajista. Tämän jälkeen tulee viikon sää ja sitten muuta urheilua tulosluulossa. Näkemiin.